Hei kaikille, mun nimi on Sebastian Möller ja nyt mä esittelen teille liiketoiminnan apua taloushallintoon.fi. Meidän liiketoiminta on aloitettu 3 viikkoa sitten ja tähän mennessä me ollaan tehty yhteistyötä jo 11 asiakkaan kanssa. Mikä erityisesti ohjaa meidän toimintaa on tietynlainen joustava asiakaslähtöisyys, eli pystytään räätälöimään asiakkaille joustavasti erilaisia ratkaisuja ja ollaan myös tosi vuorovaikutteisia asiakkaiden kanssa, eli suostutaan lyhyisiin puheluihin ja ollaan tavoitettavissa laajasti. Meidän palveluvalikoimasta löytyy 5 eri standardisoitua palvelumuotoa ja niistä voisin kertoa vähän lisää. Palveluvalikoimassamme mainittu taloudellinen analyysi keskittyy nimenomaan taloudellisiin tunnuslukuihin. Tämän analyysityön pohjalta pystytään antamaan toimenpide-ehdotuksia tai mahdollisesti laatimaan myös taloudellisia tavoitteita, mikäli niitä ei ole jo yrityksen toimesta laadittuna. Tämän analyysityön lopputuote on raporttimuodossa. Tarjoamamme taloudellinen neuvonta eroaa taloudellisesta analyysityöstä siten, että taloudelliseen neuvontaan sisältyy aina neuvontapalaveri, eli asioita käydään paljon interaktiivisemmin lävitse asiakkaan kanssa. Budjetoinnin osalta olemme luoneet perinteisen budjetoinnin sapluunan, missä seurataan kustannuksia ihan nimiketasolla. Tämän lisäksi olemme hyvin avoinna erityyppisille beyond budgeting-ratkaisuille, missä seurataan kustannuksia ja tuottoja vaihtoehtoisilla ratkaisuilla, esimerkiksi erilaisilla kaavoilla. Verosuunnittelun osalta kiinnitämme huomiota 2 päätasoon. Ensinnäkin, mikä on yrityksen kotipaikka? Onko yrityksen toiminta sen luonteista, että on perusteita siirtää yrityksen kotipaikka ulkomaille? Ja toisena, miten yrityksen toiminta-alueella on kotipaikka mikä tahansa, pystytään optimoimaan verot niin, että se palvelee yrityksen pitkän aikavälin voitontekoa. Työmme rahoituksen osalta jakaantuu 3 eri osa-alueeseen. Ensinnäkin arvioimme, miten ja mitä rahoitusmuotoja yrityksen tulisi käyttää. Toiseksi avustamme yrityksiä rahoituksen hankinnassa. Ja 3. neuvomme, kuinka yrityksen tulisi sijoittaa rahat muihin sijoituskohteisiin, mikäli siihen löytyy halukkuutta yrityksen toimesta. Uskomme, että voimme auttaa teitä tehokkaasti palveluillamme. Pienetkin muutokset operaatioissa tai vaikka kustannusrakenteessa voivat tuoda huomattavia säästöjä suhteessa kustannukseen, mitä palvelumme aiheuttavat. Joskus pienetkin asiat voivat tuoda huomattavia säästöjä. Kerran esimerkiksi neuvoin asiakasta vaihtamaan pankkitilinsä ja näin hän säästi 700 € vuodessa. Meihin saa yhteyttä lähettämällä sähköpostia osoitteeseen info@apuataloushallintoon.fi tai soittamalla numeroon +358 44 9700 590. Kiitos kun katsoitte videon. Tehdään hyvää arvonvaihtoa ja ottakaa yhteyttä. Hei hei!